George of the jungle, strong as he can be. Watch out for that tree. George of the jungle lives a life that's free. Tervetuloa tänään uuteen videoon. Aiheena mopoilijat vastaan viidakon ykäät. Tämä aihe on varsinaisen mehukas, sillä materiaali löytyy vaikka millä mitalla. Sitä alkukantaista vihaa mopoilijoita kohtaan löytää tänäkin päivänä yhä. Mutta en ihmettele, kyllähän ne mopoat pärjäsee aivan vituusti. Mutta tarviiko sitä kuitenkaan suuttua, jos ei toisten pihojen läpi toistuvasti ajaa? Ei ehkä kuumin puheenaihe, niin sanotusti hot topics, mutta nostanpa silti tämän aiheen pintaan, sillä en ajatellut olla kuten kaikki muut tubettajat ja tubettaa Pokemon Gosta, koska olemme tällä hetkellä Pokemon Go ultramaallisen hypetyksen keskellä. Hyvä peli se on kyllä, ei voi muuta sanoa, mutta jos uutisia seuraa, niin kyllä on ihmisten älyttömyyksiä taas liikenteessä. Joku on esimerkiksi irtisanoutunut töistään pelatakseen Pokemon Gota. What the actual fuck, dude? Mitä helvettiä? Eikö voi pelata töiden jälkeen? Niin, en tiedä. Ihmeellisiä juttuja taas. Mutta takaisin Ykiin. Ykä on sellainen ihminen, joka reagoi mopoon, kuten voisit kuvitella ensimmäisen ihmisen nuija kädessä kalauttaisi mopoilijaa. Tai lähtisi karkuun. En sen syvemmin pureudu aiheeseen, mutta katso taas tämä ykäkomplikaatio, joten ottakaa popcornit valmiiksi. Vittu! Nyt turhaa odottaa. Surprise, motherfucker. Mitä helvettiä? Vittu toi aiheuttaa mojaa, saatana. Jos tässä menee yksi juttu paskas, vittu sä maksat, saatana! Saatko sä ajaa mopoa? En mä oo varma. No niin, kannattaa mennä takaisin. Tässä tiivistyy ykäily. Hyvin se on myös harrastuspohjainen muoto. Vanhemmat ihmiset kerääntyvät odotuspaikoille, jotta pääsevät harrastamaan ykäilyä. Ja siis, mutta jos piditte videosta ja haluatte lisää uusia kummallisia videoita, klikatkaa peukkua ja tietenkin seuratkaa
Kiitos katsojille.